teitte vaikutuksen siihen, että aika hyvin olitte tehneet taustatyötä kyllä, että... Tuoisin paskaa housuun. Eiku se on rytkäpilli. Tosiaan, mä siis vittu... Mä sanoin ihan läpäällä, että... Siitä kun näyttäis hirvi, niin... Paineltiin tossa just eteenpäin, niin 3 hirveä tossa sitten tosiaan. Pikkusen säikehti. Tää laatu on varmaan vähän kehno, kun tää on vähän pimeä tässä, mutta... Joo, 1 semmonen isompi ja 2 pientä. Hiukan säikähettiin. Huomenta jengille ja tervetuloa seuraamaan Puoliväli-podcastiin. Tämmöstä vlogia. Meitsi aloittaa tän nyt tässä aamulla ja lähdetään seuraamaan meidän reissupäivää. Tänään lähdetään tekemään yksi vierasjakso Kankaanpäähän Toni Vilanderin luokse. Kello on nyt 7.44. Heräsin tossa 4 minuuttia sitten, nukuin ihan sairaan huonosti, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Aloitetaan aamu ihan perus aamurutiineilla. Lähdetään tsekiin mitä tehdään aamulla aina. Shitto reissuun lähetty. Oikari. Ei oo no joo. En tiedä hakiko kyytiä. Tuossa samasta pihasta lähettiin. Kyllä. Asumme vierekkäin. Miltä tuntuu naamassa? Ihan hyvältä. Tuntuu kai juustoraastimella vetänyt. Tai semmosella millä porkkanarasta saa. Niin. Tuntuu, että sillä olisi vetänyt naaman, kun loppu OnePladista akku, niin höllällä joutuu vetämään. Ja se ei oo kyllä mukavaa, kun kasva joutuu sillä vetämään taas kyllä. Sä vedit siis semmoisella juustohöylällä? Joo, siis juustohöylällä mä sitten vedin loppujen lopuksi naamaa, että pystyi lähtemään ihmisten ilmana niin sanotusti, mutta siitäkin ihan selvittiin ja nyt painetaan kovaa kyytiä hakemaan toi cameraman ja sit siitä Kankaanpäähän ja siellä on kovan luokan motorsport-ihminen meitä vastassa ja ihan kovan luokan bisnesmieskin voisi niinku Kyllä. päätellä, että ehdottomasti. Ja keli höllii. Tänään hieno ilma. Torstai-päivä tai itse tällä hetkellä aamu. kyllä. Pysytään kuulolla. Katsotaan kohta kun haetaan Virkkala kyytiin. Mikä siellä on meininki. Sieltä tulee niin mairena, että... Avaataanko mä sille ovi? Ei mennä. Hyvää huomenta. Suoraan sängystä. Millä vietteellä reissu? En mä kerännyt vielä ottaa mitään mietteitä tässä, kun mä heräsin just aivan kuistelun. Oikein. Mikä maa, mikä päivä niin? Juu. Kyllä se siitä lähtee. Kyllähän se lähtee. Nyt ollaan Virroille saavuttu. Pikku paussi. S-Marketissa. Alkoon. Lähtekö oikein alkoon mennä, mä haetaan vaan vähän evästä. Ei me alkoon mennä, mennään hakee evästä tässä. Limuosasto. Mikä on limuosaston go-to-tuote? Ei oo limuja. Mä otan, että mulla on kulutuksessa tämmönen nyt ollut tässä viime kertaa aika hyvä. Sä saat tuohon kulutusluottoon. Joo. Menisin tän laittaa taskuun vai? Mikä oikein lähtee? Mä ajattelin, että mä nyt perään punaisella pahalla silleen Red Devilille. Kuitenkin vähän motorsport-aiheinen päivä, niin kuitenkin Red Devil vähän on semmonen motorsport-mainen. Mä muistan nyt kuka suomalainen rallikuljettaja ollaan mainos oli autossaan. Mutta muistan senkin kohta, mutta tämmönen lähtee mukaan juomista. Red Devil. Mitä mun peristä? Aika tommonen ohkana. Ehkä... Tää on vähän tommonen chicken persi. Mä lähden... Oliko sulle Dragon Fruit vai Galaxy Vibe? Dragon. No mä otan ton Galaxy Vibe. En ota, mä otan sama. Joo. Opetustuokio. Näytä, uusi kamera, niin näyttää vähän, että toimii tämmönen. Mitä syöt? Niin, takas opetustuokioon, niin näyttää miten tämä uusi kamera lähtee päälle. Eli Virtanapiltahan se varmaan lähtee. Niin, virta päälle, tosta noin virta lähtee päälle. Virroilla kun ollaan. Noin. Lähtee päälle, näkyy Mä teen ostesti. yksi juontaja tossa ja Tommonen. kamera tukkee päälle. Sitten Tommonen. Omarmunkki. Nyt se kuvaa. Toi. Nyt se kuvaa. Oikeriasta tommosen. Settiä.
Ja sitten taas kuva. Keli joku morsian. Muista, tässä on myös puoli tuntia. Joo. Mä en edes lähde poistelemaan niitä klippejä, kun mä teemme poistetaan. Mielipide morsian. Ei, nyt se perseille loppu. Nyt laita pois. Nyt se loppu se perseille. Maku tasting. Celsius Dragon Fruit. Oon tän värimaan Williamilta testannut joskus muistaakseni, mutta en oo ite kertaakaan ostanut, joten nyt testataan. Haju. Tuoksu siis. Aika kiva itse asiassa. On hyvä, on hyvä. Suositellaan tätä. Eikö suositella? Kyllä. Mitäs Red Devil? Että vielä avaa. No ei, mutta siis Red Devil on aina se ikinä petä, se on hyvä. Sitä voi suositella kaikille lämpimästi. Ja Omar mukki kyytiin. On hyvä. Nyt jatketaan matkaa kohti Varikkoa. Tästä ajaa noin tunti 15 minuuttia. Kyllä. Palataan astialle. Nyt on Varikolle saavuttu setuppien asettelut täällä ihan hyvässä mallissa. Ja kohta aletaan tykittää. Äijätkin päässyt. Holikan. Kato, tossa on Patrik Laine. Vanhat kunnon hyvät ajat. Niin, silloin kun se oli vielä hyvä pelaaja. Mm. Mitä mielipiteitä jätkelle? Kato, saat tää kiinni vielä, niin sitten kaikki on. En Virkkala. Mulla ei mitään. Auton siihen testaamiseen, että vaan niinku tällä, että jos 100 päivää ajetaan kisaa, niin 150 päivää ajettiin testiä. Niin tavallaan, että se... Sitten on jakso purkitettu. Mitä mietteitä jäi Tonille? No siis teitte vaikutuksen siihen, että aika hyvin olitte tehneet taustatyötä kyllä, että on aika usein tilanteita, että on podcastia tai haastattelija, niin vähän niin kuin puhuu itsensä pussiin ja ei oikein niin kuin kartalla, että missä mennään, niin te nuoret miehet olitte hoitanut hyvin homma. Kiitos, kiitos. Ja perjantai vähän taas kommentaattori hommissa siellä. Ei ole ihan yön pikkutunnelmissa, tai illan pikkutunnelmissa. Joo, ihan mielenkiintoinen, että teidän kanssa just tuossa spekuloitiinkin, että formuloissa on niin kuin tiukka tilanne. 2 kauppa on vähän niin kuin muuttunut 3 kuskin välille siitä mestaruustaistelusta ja nyt sinne Brasilian kisaan niin luvataan sadekeliä ainakin niin kuin joka päivälle, en tiedä sitten missä kohtaa se tulee ja sehän pitäisi vähän ehkä mennä sinne Max Verstappenin suuntaan, niin ihan innolla tuohon Formula viikonloppuun, että se on aika rennon lekkeeltä kuitenkin sitten se kommentaattorihomma. Kyllä. Joo. Isot kiitos. Kiitos teille. Hyvä. Kyllä on. Muistakaa. Kovat safkat. Sitten on safkattu ja kaikki oikeastaan valmista lähtöä varteen. Toni tarjosi meille pizzat ja otettiin siihen pikku juomat vielä kylkeen. Ja oli kyllä hyvä ruoka ja ihan ensiluokkainen asiakaspalvelu. Ihan mahtava kokemus kyllä täällä käydä Varikolla. Et käykää ihmeessä. Ja mitä mielipiteitä, kun mitä jäi mieleen tästä reissusta, millainen oli? No kokonaisuudessa se on todella positiivinen ja niin kuin sanoit, pizzat oli hyviä, suosittelen kaikille ja henkilökunnalle iso
plussa, että todella niinku ystävällistä ja hyvää palvelua oli. Ensi luokkaista asiakaspalvelua. Joo. Mitä Viljami? No kyllä niinku maha tuli tossa täyteen ja hyvä tunnelma tuolla, hienosti sisustettu paikka ja ei mitään, hyvä fiilis jäi tosta. Mahtava. Sitten kohti Jyväskylää äkkiä. Vaikkei. Ei kiirehitä, ei ajeta ylinopeutta, ei olla kuitenkaan niin jäniksen selässä. Kännissä. Ei, never. Ei todella. Tuoisin paskaa housuun. Vittu! Tuolla on toinen. Ei kun se on Rytkän Ville. Tosiaan, mä siis vittu. Mä lähdettiin ajan tosta, se oli ihan pilkkumia, kun tässä ei oo valoja tässä, siis tien varressa, katuvaloja. Mä sanoin ihan läpäällä, että siitä kun nähtäis hirvi, niin paineltiin tossa just eteenpäin, niin 3 hirveä tossa sitten tosiaan. Hui saatana, pikkusen säikehti. Tää laatu on varmaan vähän kehno, kun tää on vähän pimeä tässä, mutta... Joo, yksi semmonen isompi ja 2 pientä. Hiukan säikehti. En tiedä, kun jarru raitaa boksereissa, mutta... oli kyllä ihan niinku aivan. Pääs yllättää. Pysy hereillä loppumatka. Joo. Pysytään kuululla, katsotaan päästäkö himaan asti. Joo, nyt on reissupäivä pulkassalla. Himaan saavuttu. Kaikki on päässyt kotiin turvallisesti loppujen lopuksi kuitenkin. Että hirvikolarilta vältyttiin, vaikka lähellä oli, mutta ei onneksi. Ei tänään vielä. Ja isot kiitokset vielä kerran Tonille ja sitten Varikolle, että käykää ihmeessä testaamassa toi varikko, jos se et ole käynyt. Oli hyvä ruoka ja vieläkin sitä parempi asiakaspalvelu. Oli ihan mahtava kokemus. Tää varmaan tulee tää video julki ennen sitä jaksoa, mutta jakso tulee lähiaikana, joten ottakaa jaksokin ehdottomasti kuunteluun. Hyvää settiä, niin moottoriurheilusta kuin vähän muustakin Tonin elämästä. Kiitoksia kaikille, jotka on kattonut. Ottakaa meidän sekä Tonin ja Varikon sosiaalisen median kanavat haltuun. Muistakaa käydä salilla. Gym08 kohta loppuun myyty kaikki jäsenyydet. Äkkiä sieltä haltuun vielä viimeisillekin. Nopeat syö hitaat. Pitäkää mieli virkeänä, kavereista huolta ja mennään eteenpäin jälleen. Se on moro.